No onko nälkä nyt? Let's go! Kato kun laitetaan lihaa keppiin, kun tiedätkö kebappi. Kato. Se on mun kaalimato. No ei oo. Kato kattila kiehuun sano. Se on perunaa ja soossia nyt. Onko nälkä? Mitäs me tänään kokataan? Ai että, sulla on maitoa, kalaa ja herkkupersettä. Näistä saadaankin vaikka mitä. Onhan sulla nälkä ja haluut sitä. Sulla on persikkatissit, hei yberseksi. Sun sipuliperse saa mut kyynelehti. No ei, mut ojennatko servetti? Ilman suojausta morkkis vie helvettiin. Oot seksikulinaristi, siksi näin. Vaihdetaanko annoksia? 69. Halun koipeen, selkää, alavarteen, herkkureeniä, siis alakarteen. Ootko sinkku? Niin minäkin. Halut vaan nauttia? Niin minäkin. Ei ylimääräistä säätöä, ei, halun vaan nussia niinku sinäkin. Mua himottaa, ketä ei, mua panettaa, ketä ei. Se riisu mut alasti, otti kädestä ja sänkyyn mut vei. Mua himottaa, ketä ei, mua panettaa, ketä ei. Se riisu mut alasti, otti kädestä ja sänkyyn mut vei. Hei muijat, let's mennä, let's mennä, let's go. Let's mennä, let's mennä, let's mennä, let's go. Sä oot pillumagneetti. Onko nälkä? Ha? Joo. Onko nälkä? Ha? Joo. Jos sulla on hilloviikot, en voi koskee. Apinat irti ja banaania poskeen. Tarjon sulle nämi, munakasta. Syö parsaa, jos puret mun ananasta. Ei hernettä nenää, hei, ei vihaa. Patkaa munavahtoon, nuiji sitä lihaa. Jos maistu melonille, makealle. Mieletkö siemenetkin vai syljetkö alle? Kermaa, smetanaa, gourmeeta. Kaikki suussa, urheeta. Suut makiaks, herkkuu antavaa. Pikkusuolasta suuhun pantavaa. Ootko sinkku? Niin minäkin. Halut vaan nauttia? Niin minäkin. Ei ylimääräistä säätöä, ei, halun vaan nussia niinku sinäkin. Mua himottaa, ketä ei, mua panettaa, ketä ei. Se riisu mut alasti, otti kädestä ja sänkyyn mut vei. Mua himottaa, ketä ei, mua panettaa, ketä ei. Se riisu mut alasti, otti kädestä ja sänkyyn mut vei. Hei muijat, let's mennä, let's mennä, let's go. Let's mennä, let's mennä, let's mennä, let's go. Sä oot pillumagneetti. Onko nälkä? Ha? Joo. Onko nälkä? Ha? Joo. Tehän sämpylää, mulla on makkaraa lihasaa, just noin ratsastavaa. Ihahaa, dippaan kurkkuu, kuuluu natinoita. Sun tavarakiisselissä, saanko gratinoida? Mitä on munkit ilman kermakuorrutusta? Mun keitossa on hius, en voi nuolla puskaa. On niinku Pizza Express, jos en tuu tunnissa, seuraavan saat ilmaseks. Mua himottaa,